Tervetuloa RTV-ohjelmasarjaan Juhan juttusilla. Minä olen Juha Pennala, vieraanani tällä kertaa Julia Kuu. Meillä on todella isot aiheet, koko ihmisyyden kehrä. Hienoa, että tulit keskustelemaan. Kiitos. Kiitos Juha. Ja mua siis niin kuin edelleen vähän naurattaa, että miksi mä lähden näistä aiheista. Tai siis lähden, kun intuitio on niin suuri, että kun sä noin viisi kuukautta sitten sanoit, että intuitio tuli pyytää mut tänne sun juttusille, ja mulla tuli heti, että aiheet on henkinen eko ja henkinen ohittaminen ja henkinen riippuvuus. Ja mun ekohan siis haluaisi puhua kaikesta paljon muusta kivasta, mitä olen löytänyt ja oivaltanut ja tehnyt ja tällaisesta, mutta kyllä mä nyt oon itteni niin hyvään niin kuin loukkoon saanut näiden aiheiden kanssa, että... Joo, onneksi kävit Paulin pakeilla noin 4 vuotta sitten, niin ei tarvitse ihan kaikkea mahdollista taustaa tässä tuoda esiin. Voidaan lähteä melko nopeasti liikkeellekin näissä asioissa. Niin kuin siis omaa matkaansa, kun voi kertoa mistä lähtökohdasta tahansa, mutta nyt mä haluan tuoda sen niin kuin henkisen ekon. Ja oikeastaan se lähtee niin kuin siitä toksisesta, myrkyllisestä positiivisuudesta, millä mä oon niin kuin tähän sitten kietonut itseni siihen niin kuin henkiseen riippuvuuteen ja niin kuin siihen henkiseen ohittamiseen. Että tavallaan mun mielestä niin kuin se henkinen ohittaminen on vähän niin kuin toksisen positiivisuuden, jos toksinen positiivisuus on tällainen, niin se henkinen ohittaminen on sitten, että siihen on vielä kiedottu kaiken maailman elämän katsomusta niin kuin päälle, jotta pystytään ohittamaan itseänsä. Mitä tarkoitat sillä? No sillä myrkyllisellä positiivisuudella ensinnäkin sitä, että jos ajattelee, että mikä olisi ihmisen aito ja luonnollinen olemus, niin semmoinen niin kuin vapaa olemus ja mistä niin kuin lapsuudessakin, no mun mielestä me ei ole kyllä välttämättä ihan täysin vapaita, kun me tänne tullaan. Että mä ajattelen, että siinä on jo semmoista, puhutaan geneettisestä muistista, mä puhun vähän rumemmalla sanalla, mä puhun niin kuin esi-isä ja esi-äiti paskasta. Elikkä tällaisesta, mikä on meidän DNAhan kirjattu jo sitä semmoista painolastia, tukahdetettuja tunteita, mikä tulee niin kuin meidän tässä kehossa mukana. Mutta se, millä lapset lähtevät, kun lapsethan yleensä, mä oon siis 7 vuotta ollut lastentarhaopettajanakin, että siitä on silleen kokemusta. Että lapsethan hirveän vapautuneesti niin kuin ilmaisee tunteitansa. Et kun heillä nousee joku tunne, se ilmaistaan, ellei sitä aikuinen torppaa ja kiellä. Mutta sitten saatetaan mennä sellaiseen, että se niin kuin myrkyllinen positiivisuus on, että kielletään niitä omia tunteita. Et aletaan nähdä, että... niin kuin negatiiviset tunteet olisi jotenkin niin kuin huonoja tunteita. Ja että tulee vähän sellainen, että noi ei niin kuin osaa. Noi on matalavärähteisiä, noi on vittuuntuneita, noi elää pelossa, noi ei niin kuin osaa elää. Ja siinä heti, jos on tuommoinen me ja te ja
mä en niin kuin kuulu tohon joukkoon, semmoinen erottelu, niin siinähän on yleensä eko mukana. Ja varsinkin siinä, että noi ei osaa tätä, tai noi menee tässä, noi menee pelon mukana ja noi menee niin kuin siinä, niin siinä ylentää itsensä. Et heti jos kokee alemmuutta tai ylemmyyttä, niin tietää, että tässä on nyt mun eko mukana, tässä on joku, että mä en pääse siihen tasavertaisuuteen ja myötätuntoon ja mä en halua katsoa jotain osaa itsessäni. Et sellainen, mä koen, että se luonnollinen aito olemus olisi, että meillä virtaa ne kaikki tunteet kuin vapaana. Ei tosin niin, että tulee joku tunne, niin me sitten reagoitaisiin suoraan. Jos sä lähdet reagoimaan, niin kuin esimerkiksi, että nousee viha ja sit sä reagoit suoraan sen sun vihan kautta ottamatta. Silloin se on niin kuin tiedostamaton reaktio. Et sit silloin, jos tiedostaa, että musta nousee viha, hengität ja sitten, että mikä tämä niin kuin oikea tapa toimia on tässä, eikä se tule mistään niin kuin selkärankareaktiosta. Mä ajattelen, että mä voisin lähteä kertomaan, mistä mulla syntyi se toksinen positiivisuus, koska tässä meillä kaikilla, niin kuin mä sanoin, meillä on jo koodattu tähän kehoon niin kuin traumahistoriaa, tunnekuormaa. Ja mä itse koen, että negatiiviset tunteet, mitä matalampi värähtely, sitä kokoon puristuneempi, koska matala värähteinen on niin kuin supistuneempaa. Sitten kun mennään sen neutraalin rajan ohi, sitten niistä tunteista tulee laajentuvia tunteita. Et se positiiviset tunteet on niin kuin laajentuvia tunteita, nämä on supistuneita tunteita. Mä koen, että tunteet on, meillä on ihmiskeho, joka tuntee tunteita. Kyllä. Ja mä koen, että tunteet on meidän energiavarasto. Ja esimerkiksi häpeä ja syyllisyys on vaan erittäin kokoon puristunutta energiaa, jota me sitten pystymme niin kuin ottamaan käyttöön ja laajentumaan. Ja sieltä tulee myös henkisiä kykyjä, tai ei välttämättä pelkästään henkisiä, erilaisia kykyjä ihmiselle. Siis sun kehittyy laulutaito, sulle voi tulla kirjoittamisen kykyä, näkökyky tai semmoinen, että sä pystyt käyttämään aisteja paremmin, se intuition ääni, kaikki paranee, kun sä saat niin kuin vapautettua sitä energiavarastoa. Eihän tuo on aika mielenkiintoinen näkemys, että tosiaan, että tavallaan laajentamalla sitä, mitä meillä on, niin syntyy sitten monenlaista uutta ja lähtee niitä taitoja, tietoja niin kuin elämään ja toimimaan. Näin mä niin kuin koen ja se, miten niitä laajennetaan, on se, että ensinnäkin ne pitää uskaltaa kokea ne tunteet. Jos mä en suostu mennä kokemaan vaikka vihaa, niin mä en pysty vapauttaa sitä, mikä voima siihen on niin kuin varastoituneena. Plus myöskin vihan, niin kuin kaikilla, ihan kaikilla tunteilla mä oon jopa löytänyt halveksunnaltakin niin kuin terveen ominaisuuden. Kaikilla tunteilla on terveet ominaisuudet ja vihan on esimerkiksi semmoinen rajojen laitto ja itsen suojaaminen ja tällainen. Mutta jos en mä suostu niitä kokemaan, niin mä en voi vapauttaa sitä energiaa, vaan mä vaan niinku tukahdutan niitä enemmän sinne alle. Et mä koen, että miten niitä vapautetaan on se, että mä puhun semmoisesta kuin hyväksyvä havainnoitsija. Et mä samaan aikaan niinku tiedostan, mutta mun mielestä pelkkä tiedostaminen on aika neutraali. Et sit kun mä niinku avaan siihen myös sydämeni samaan, mä oon sitä mieltä, että meidän värähtelykentässä pystyy olla vaikka mitä niin kuin värähteitä samaan aikaan. Meidän kehokin värähtelee niin kuin eri taajuudella, mitä meidän mieli saattaa värähdellä. Niin, että mä avaan niin kuin samalla sydämen ja ajattelen, että tämä tunne saa olla mussa. Että mä en vastusta sitä tunnetta, koska se mitä me tehdään on se vastustaminen. Ja esimerkiksi myrkyllinen positiivisuus on sitä, että me vastustetaan, että ei tällaisia, vaan otetaan niitä parempia, otetaan sitä rakkautta ja valoa ja mennään siinä niin kuin rakkauskuplassa. Sitä mä oon tehnyt itselleni niin kuin tosi pitkään. Sitten niitä vaan purkautuu, että mulla on ollut myös monta masennusta, että sitten ne vaan niin kuin tulee kuitenkin rakkaus koko ajan ohjaa, tai mun mielestä elämävoiman nimi on rakkaus, niin mun mielestä se ohjaa koko ajan laajentumaan, se on laajentuva voima. Niin se ohjaa niitä avautumaan, että sitten jos ei niitä suostu muuten kohtaamaan niitä vaikeita tunteita, niin sitten ne purskahtelee jossain, joko pidempiaikaisina, kuten mulla niin kuin masennuksena, tai sitten
paniikkihäiriöinä tai sitten näkyy vahvasti sun käyttäytymisessä jossain. Eli jollain lailla sut on vähän niin kuin pakotettu tähän tunnetyöskentelyyn. No elämä on siihen pakottanut mut ja se on mun mielestä mun elämän tehtävä nykyään, että mä niin kuin pyrin koko ajan ymmärtämään niin kuin mielenterveyden ja sielun matkan niiden yhteen kietoutumista, koska normipsykologiassa ja psykiatriassahan niin kuin henki on erotettu sieltä hyvin vahvasti, mut mun mielestä se kietoutuu taas niin kuin tosi vahvasti siihen mukaan. Ja mun mielestä tämä rakkauspölly ja niin kuin kaikella, niin kuin ihan kaikessa asiassa on tosi monta eri puolta. Et mä sanoin, että nytkin mä kuvaan niin kuin yhtä puolta asioista, mutta esimerkiksi, tai muutamia puolia. Et esimerkiksi mun mielestä sen toksisen myrkyllisyyden ja sen rakkauskuplan yksi tärkeimmistä tarkoituksista on se kehittää ihmiselle niin vahva niin kuin tämmönen rakkaus ja luottamus ja turva siihen elämään, että sä sit uskallat mennä niihin vaikeisiin tunteisiin, koska ei ole niin kuin helppoa kokea. Mulla oli burnoutti siis 6 vuotta sitten, missä sitten purskahti kaikkea häpeätä, syyllisyyttä. Sitten se vihan purkukin alkoi vasta kunnolla. Se alkoi 7 vuotta sitten, mutta sitten tuli kunnolla tuossa 4-5 vuotta sitten. Joo. Niin, mutta mä olin elänyt semmoisessa, mä olin henkisesti herännyt jo 22-vuotiaana, 25 vuotta sitten, ja silloin mä olin saanut niin kuin näitä rakkausykseyskokemuksia voimakkaita, että missä mä olin saanut sen luotto. Mä olin siis silloin, yritin itsemurhaa, olin ollut väkivaltaisessa avioliitossa ja muuta, että mä jouduin niin kuin semmoiseen puristukseen, missä Joo. sitten jollain tavalla antauduin elämälle ja kuolemalle, että sydän sitten jollain tavalla avautui, että tuli sitä rakkautta sisään sen verran, että sit pysty alkaa kohtaamaan itseensä. Et mulla on kyllä niinku omassa aikuiselämässä se, että myöskään siinä rakkauskuplavaiheessa mä en ole pystynyt ihan kuvittelemaan, että olisin niinku pelkkää valoa, koska mut on kampitettu jo silloin 20-vuotiaana. Niinku elämä on kampittanut mut näkemään, että mussa on vääristyneitä toimintamalleja, ja vääristyneet toimintamallit tulee niistä meidän tukahdetuista tunteista, ja mitkä aiheuttaa mielen vääristyneet uskomuksia. Mä oon yhdeltä ammatilta, mä oon niin kuin sosiaalikasvattajaksi opiskellut silloin parikymppisenä ja sitten 30-vuotiaana 3 vuotta luontaisterapeutiksi, holistinen luontaisterapeutti, mikä tarkoittaa, että niin kuin kehon, mielen, tunne-elämän ja sielun niin kuin kaikkea plus sosiaalinen aspekti, niin Joo. se, että niin kuin jos meillä on tunne tukahdettu, tai kun meillä kaikilla on, niin tukahdettuja tunteita, tunnelukkoja, traumoja, niin ne samalla kietoutuu kuin näiden vääristyneiden mielenuskomusten kanssa yhteen. Ja samalla tietysti kehon, että meillä on kehossa mahdollisesti jotain kipuja tai jotain muuta, että energiavirtaukset ei mene siellä ihan kunnolla. Ei tarvitse olla välttämättä edes kipuja. Kyllä, joo, ja niin kuin mä tuossa alkuun jo sanoinkin, niin tässä tavallaan ollaan hyvin ihmisyyden ytimessä, ja tavallaan elämä on auttanut sua ja ohjannut sua niin kuin tällaisen ihmisyyden todella syvälle, mitä se on ja mitä kaikkea siihen liittyy. Ja niin kuin sanoit, että oot kokenut myös tällaista rakkauskuplia, mutta että tavallaan, että sun ei ole annettu olla niissä pelkästään, vaan sen lisäksi sua on ohjattu hyvin laajalla tässä ihmisyyden rikkaudessa. Joo, kyllä. Ja se, missä sitten niin kuin mut kampitettiin ihan kunnolla, ja miksi tämä aihe on nyt niin kuin mulle pinnalla, on se, että se rakkauskupla alkoi poksahtaa ihan kunnolla tuossa korona-aikana. Ja se, että sitä ennen mulle oli jo tapahtunut niin, että mä olin tosissaan jäänyt töistä pois lastentarhaopettajan työstä. Olen kyllä tehnyt monia muitakin töitä, mutta se oli siinä vaiheessa se, mitä mä sanon, temppeliksi siellä just lasten seassa. He ovat niin kuin niin auki, en ihan kestänyt varmaan sitä. Niin,
että se, että jää jo yhteiskunnan niin kuin reunalle tavallaan sieltä pois töistä, se on jo tavallaan jollain tavalla niin kuin tähän yhteiskunnan reunalle ajautumista. Ja sitten menin Kristallipuolueeseen 4 vuotta sitten, olin eduskuntavaaliehdokkaanakin siellä, niin alkoi tulla tosi paljon someen sitten niin kuin tätä, millä nimellä mä kutsuisin. Samanmielisiä ystäviä, sanotaan näin, henkisiä ihmisiä, jotka oli henkisyydestä kiinnostuneita, jotka oli kiinnostuneita yhteiskunnallisista asioista. 4 vuotta sitten tämä. Joo. Ja sitten pamahtaa korona päälle. Ja oli ihmisiä, jotka on tietoisia asioista, että mä sain tietää koronastakin etukäteen, silloin muutama kuukausi etukäteen, ennen kuin se kunnolla räjähti Suomeen. Ja sitten mä jo tavallaan tiesin, että mitä sieltä on tulossa. En ollut niin paljon tavallaan sitten siinä, jotkut sanoo 3D- tai 4D-ihmisiksi, tai miksi sanookaan. Joo. Mä en tykkää hirveästi tästä luokittelusta. Mun mielestä ne on, kun meissä kaikissa on 3D-osaa, meissä kaikissa on 4D-osaa. Jos sä koet, että sussa on joku 5D:ssä, se lävistää ne kaikki ulottuvuudet. Ihminen ei ole pelkästään 5D:ssä, vaan siinä on myös niitä kaikkia muita ulottuvuuksia. Sehän ei olisi edes kehollinen välttämättä, jos hän olisi kokonaan siellä 5D:ssä. Joo, mutta tässä on siis, niin kuin aloititkin oikeastaan, niin tällaisia ekon tuomia lisäyksiä vähän näin. Niin. Ja siitä, jos sä meet semmoiseen kuplaan, että sulla on vaan niin kuin tavallaan samoin ajattelevia siellä joukossa, niin kuin tyhmyys tiivistyy, vaikka viisauskin tiivistyy, että sitten saattaa tulla niin kuin timantteja ja ideoita. Mutta siinä tuli, ei pelkästään mulla, mä koen, että hyvin monella muullakin, sellainen, että henkinen eko nousee sieltä. Ja myös se maallinen, niitä on vähän vaikea erottaa tavallaan, mutta siinä on joku sellainen, kun sä oot päässyt kokemaan sitä, että sä näet, että mikä tää, mä oon jo silloin 22-vuotiaana omien rakkausyksäydessä niin kuin niissä kokemuksissa nähnyt, että kaikella tavallaan on joku tarkoitus mun elämässä. Ja mä oon nähnyt sen niin vahvasti, että mä oon aina lähtenyt etsimään just mitä nämä tarkoitukset on. Ja se ei ole huono asia niin kuin sinällään, että sä niin kuin näet sen niin kuin laajemman kuvan myös, mikä täällä tarkoittaa. Mutta silloin siinä on, jos sä ohitat sen ihmisyyden, jos menee siihen, että niin kuin se tunne, mitä koetaan, että se kipu, mitä ihminen kokee asioissa, niin se on jotenkin huono tai väärä, ja sitä ei ole vaan, niin kuin, toi pitää muuntaa jotenkin heti paljon paremmaksi. Että se, esimerkiksi joku viha on sellainen, mitä mä oon kieltänyt itseltä. Mä voin niin kuin kertoa yhden esimerkin, mä muistan, tästä on joku 9 vuotta varmaan aikaa. Juttelin parkkipaikalla ihmisen kanssa, jonka tunsin ja joka huusi mulle jotain. Niin kuin, tosi ikävää, nimitteli mua ja näin. Ja mä en tuntenut vihaa, koska mähän olin tietysti niin kuin myötätuntoinen ihminen, jossa ei ole vihaa enää, vaan mä oon niin kuin käsitellyt mun vihan, joka tarkoitti toisin sanoen, että mä en ollut yhteydessä mun vihaan. Mä en tunnistanut sitä itsessäni. Ja mä heti mun mieli niin kuin ajatteli ja mun sydän ajatteli, että no tolla ihmisellä on nyt vaikeeta ja silloin oma traumansa ja toi on sen tapa purkaa asioita. Mutta musta ei herännyt sitä tervettä vihaa. Mulla oli sitä tukahdettua vihaa niin kuin loukossa itsessäni, että mä en tunnistanut vihan tunnetta. Koska niin kuin tommosissa tilanteissa, jos se terve tunne on sieltä auki, niin se herää. Siinä tulee se terve vihan tunne, mä en ota tota paskaa niin kuin vastaan. Sitä voi tunnistaa, kun yleensä semmosissa, jos joku sulle jostain huutaa, siinä saattaa olla taustalla joku. Esimerkiksi mulla oli just sitä, että mä olin siinä niin semmoisessa rakkauskuplassani, että mä kyllä tunnistin, mä oon käynyt useammassa terapiaskin mun elämäaikana, niin mä kyllä tunnistin niin kuin osaa mun vääristyneistä toimintamalleista ja tavoista, mutta oli paljon, mitä mä en tunnistanut. Ja niitähän mä sitten niin kuin saatoin kohdata itseeni.
mutta en tunnistanut, jos mulle sitä huudetaan, vaan just, että voi kun tuolla ihmisellä on, ja toi nyt ei osaa käsitellä tuota omaa vihaansa. Joo, tässä tavallaan nyt käydään läpi tätä tunnekäsittelyä, ja sun tavallaan jotenkin subjektiivinen, tai miten sä oot saanut lisää ymmärrystä sitä kautta, ja miten sä tavallaan näet, ja toivottavasti tässä pystytään auttamaankin jotakin tähän asiaan ja aiheeseen liittyen, niin mikä on sun tämän hetken sellainen tila, kokemus, mikä on, ja mitkä on niin kuin oikeastaan ne, että minkä tyyppiseen juttuun tämä hyvin voimakas tunteiden ja tämän rakkauden ja kaiken tämän, miten sun tietoisuus on tässä nyt niin kuin laajentunut ja mitä sen kautta avautunut, niin mihin se on vienyt sua, että miten sä haluaisit sitä avata? Siihen, että kun mä menin siihen, tuossa just mä kuvasin, että tota vihajuttuu, niin mähän ohitin itseni henkisesti siinä. Mä ymmärsin ja sitä toista, ja mä ohitin sen oman tunteeni, eli sen, että mä en antanut sen oman vihan sieltä nousta. Joo. Ja sitä kun mä jatkoin niin kuin sitä tavallaan semmoista rakkauskuplaa ja kohtaamattomuutta. Toki mä kerroin, että 6 vuotta sitten alkoi nousta niitä kaiken näköisiä. Mutta tämä korona-aika vielä löi jotenkin enemmän sitten lukkoon siinä, että kuvitteli, että niin kun tuolla on, mä en puhunut niin kun lampaista, mutta mä esimerkiksi jossain kohtaa, no se mihin mä sitten vähän yli vuosi sitten lopetin sen esimerkiksi oman korona-infoni somessa oli se, että mä ymmärsin, mä jonkun postauksen tein siitä, että oli niin kuin tyyliin, että ehkä nuo ihmiset herää, nuo jotkut ihmiset. Ja sitten siellä joku kommentoi sitä, joku mulle läheinen ihminen, ja mä tajusin niin kuin tämän luokittelun eri ihmisten välillä, että mitä mä tein. Ja mä aloin palata sitten niin kuin takaisin sieltä niin kuin ekon semmoisesta ylimielisyydestä, ja siitä myöskin siinä oman itseni hylkäämisestä. Ja mä huomasin, että mulle tuli tilanteita, missä mua henkisesti ohitettiin. Että jos mä kerroin jostain haasteellisesta tunteestani, vaikeasta tunteestani tai omista tarpeistani, siis kun sillä henkisellä ohittamisella ja myrkylliseen positiivisuudella ohitetaan just omia tunteita ja tarpeita ja toisten niin kuin inhimillisiä tunteita ja tarpeita. Saattaa mennä, että mä menin semmoiseen, niin kuin, että mä vähän koin jopa, niin kuin, että tämä maailma olisi jotenkin vähemmän tosi. Ja sitten se rakkauden maailma, se mistä mä näen sen tarkoituksen ja muuta, niin se olisi niin kuin enemmän tosi. Ja mä en koe, että niin on. Mä koen nykyään niin, että on monia eri todellisuustasoja täällä. Ja mä oon myös sitä mieltä, että joidenkin on varmasti ollut hyvä ottaa rokote. Mä en voi tietää, mä tiedän nykyään, että mä en voi tietää, mikä on niin kuin totuus. Ja että tämä elämä on sellainen mysteeri ja eri todellisuustasojen niin kuin kerrostunut asia, että oikeastaan kukaan ei me voida selittää tätä niin kuin loppuun asti. Me voidaan yrittää selittää tätä. Me voidaan purkaa niin kuin uuden maailman, alkaa rakentaa uudemman maailman, niin kuin semmoisia, mistä on purettu vääristyneitä toimintamalleja, vääristyneitä tunteita ja uskomuksia. Mutta ei jotenkin niin, että me hylätään, että kaikki on paskaa, mitä tässä nykyyhteiskunnassa on. Tässä on niin kuin tosi paljon hyviä piirteitä myös. Ja se ratkaisu, minkä itse ihminen tekee elämässään, niin se on sille oikein. Mä en voi mennä kenellekään neuvomaan ja sanomaan, että sun pitäisi tietää toi. Vaan jokaisen niin kuin, pitäisi katsoa se oma, mikä musta tuntuu parhaalle. Et mä kävin niin kuin sellaisessa jollain tavalla niin kuin irti omasta ihmisyydestä. Ja sitten tapahtui niin, ja mä koen, että sillä oli tarkoitus. Niin kuin sillä rakkauskuplalla oli tarkoitus, että mä saan luottamusta ja rakkautta että mä ja turvaa käsitellä niitä vaikeita tunteita, koska se, mitä me täällä tehdään, että me tuodaan se henki ja rakkaus tähän lihaan. Ja tämä liha on täynnä kipua, niin mä koen. Että meidän luissa ja lihassa on ne esiäitien ja isien kivut. Ja sinne kun me mennään, niin se ei ole helppo juttu.
Tuntuuko susta, että sä työskentelet niin kuin itsesi kautta jotenkin toteuttaa jotain laajempaa tarkoitusta? Vai onko joku, miten sä koet niin kuin tällä hetkellä auttavasi tätä kaikkea, mitä tässä hetkessä on? No nyt esimerkiksi just siitä, että mä puhun, mun mielestä oli niin kuin tärkeää käydä siellä irti. Mm. Ja koska sit mut tavallaan tuotiin tähän niin kuin liha, mut tiputet, mun kävin riittävän irti, mut kiskastiin sieltä niin kuin alas tavallaan tähän lihaan. Ja mun mielestä se, että mä puran itsessäni omia toimintamalleja ja mä kerron tästä, että ihminen voi ohittaa itsensä niin, että se niin kuin tyyli irtoo. Ja mä olin silloin myöskin niin kuin onnellinen ihminen. Että mä en huomannut sitä, että missä mä olen. Ja sehän on sitä, että kun ne asiat on varjossa, sitä ei niin kuin huomaa itsessään. Toki nyt kun mä katson taaksepäin, niin mä katson, että ok, mun oli pakko kieltää ne asiat, koska mun olisi pakko ollut muuten muuttaa mun elämää, kun siellä oli toi ja toi ja toi taustalla, niin kuin miten mä kohtelin itseäni kaltoin. Miten sä nyt jatkat? Mä oon tällä hetkellä, nyt kun mä koen, että mä viime vuoden alkupuolella tipahdin sinne lihaan takaisin. Mä olin tavallaan purkanut sitä mun ihmisyyttä tosi paljon ja käynyt jossain ihmisvääreissä ja sit tipahdin takaisin tänne. Mä teen tosi systemaattista tuolla Pyhtäällä on kasvajien yhteisössä, missä on erittäin hyviä niin kuin semmosia, mitkä menee ihmisen rakenteeseen, semmosia työkaluja, millä katsotaan itteemme raadollisen raasti tätä omaa ihmisyyttä, että saadaan kiinni siitä ja nähdään niitä omia, mitä nousee pintaan. Ekohan haluaa koko ajan niin kuin väistää. Eko ei halua tulla nähdyksi. Munuaiset oli tänään niin kipeitä, että ne ei ole ikinä ollut. Munuaisissa on meidän niin kuin ekoa ja omaa voimaa kyllä tosi paljon. Mutta sitä, että eihän mun eko olisi halunnut tulla puhumaan todellakaan. Joo, eli työstät itseäsi ja samalla teillä on sellainen yhteisö, jonkinlainen uudenlainen yhteisö, joka nyt toimii ja jotenkin tässä ajassa nyt toteuttaa tätä jotain Suomen henkeä kenties. Joo, kyllähän siellä on niin kuin tämän rakenteilla Suomen suurin hyvinvointikylä tällä hetkellä. Että juurikin, että ei niin, että jotain yhtäkkiä pulpahtaa näin ja että ihminen kuvittelisi, että se on siinä rakkauskuplassa vaan, ja täyttä valoa, vaan purkamalla itteensä. Ja samalla musta on niin kuin tavallaan se, että mä puhun siitä henkilihaan, niin se ei ole vaan, että me käydään niin kuin itteemme läpi yksin jossain mökissä. Tai siis niinkin voi tehdä. Mulla on joku ihme todellisuusyhteys niin kuin munkkiin, joka on valaistunut vuorilla. Ja se on mun mielestä helppo. Tai ne, jotka on yrittänyt tässä elämässä kokea rakkautta ja ykseyttä, mitä itsekin tosi paljon, niin sen takia naurahdan, koska se ei ole helppo homma. Mutta mä jotenkin koen, että se on varmasti todella paljon helpompi homma kuin sit se, että se käytännössä näkyy. Käytännössä sä tuot sen eläväksi. Siinä sä purat. Mieli saattaa kokea, tunteet saattaa vielä niinku kokea kaiken näköistä. Mutta siellä saattaa olla varjos tosi paljon. Ja se, miten me toimitaan, niin sehän on se, mikä sitten tulee meissä eläväksi ja todeksi. Et mä voin sanoa ihan niin kuin helvetin nöyrästi, harjoittelen tällä hetkellä toimimaan. Koetko, että sulla on sellainen niin kuin ohjaus, mistä sä tiedetään, että mitä sä teet ja mitä sä nyt jatkat ja mikä on sun tämän hetken sellainen kokemus siitä jostain sydämentien kulkemisesta, että mikä sua ohjaa? Koko ajan se sydämen ääni, niin kun, ja mä puhun jotenkin ohjauksesta, se tulee jotenkin useamman aistin kautta. Koko ajan se vaan niin kun vahvenee ja voimistuu. Ja mulla se tapahtuu nykyään sen tunnepurun kautta tosi paljon. Et on niin, että mä meen niin kun aamuisin tosi syvälle mun tunteisiin. Vapautan niitä. Tärinä on yksi, mikä tuli mulle spontaanisti 6 vuotta sitten, mikä vapauttaa. Niin kuin, mun mielestä ihania on keholliset välineet, koska silloin se mieli ei välttämättä tarvitse niin kuin työstää niitä niin paljon. Burnout oli myös hyvä väline, kun sieltä
burnout on hyvä nimi, kun se poltti kaikkea sieltä, mutta se poltti myös sellaista, että just niin kuin mä sanoin, että mä harjoittelen toimimaan. Mä harjoittelen niin kuin toisten ihmisten kanssa yhdessä tekemään asioita uudella tavalla. Niin, että siinä olisi oikeasti, että se kaikki tekeminen lähtisi, mä puhun niin kuin olemisen tilasta lähtevä tekeminen. Silloin se tavallaan se olemisen tila on semmoinen, että sun on se sydän ja olemus auki ja sä aistit sitä samalla kun sä teet. Että pääsis pois siitä niin kuin suorittamisesta. Joo. Ja mielen tekemisestä. Mikä sulla on suhde ykseyteen? Sellainen, että mä koen, että se ykseys oli just, että mulla oli tavallaan, että se olikin jotenkin mun ongelma. Mä koin, että mulla oli niin kuin se ihmisen taso, missä mä myös koin paljon asioita, mutta mulla oli se ykseyden taso ja rakkauden taso niin kuin jossain täällä. Ja meillä on se, meillä kaikilla on niitä traumoja, jo voi olla, että mulla oli sitten vähän enemmän, mutta en koe, että on ainut ihminen, jolle sitä on tapahtunut, niin se oli jotenkin vähän erillisempi semmoinen kupla. Ja tavallaan se olikin se, että kun mä halusin sinne, ja mä halusin vähän niin kuin paeta tästä kehosta, että tulee joku ikävä tunne, niin mä teen kiitollisuusharjoituksen ja sitten mä menen sinne rakkausykseyskuplaani, missä on kauhean kiva olla, mutta se ei ollut niin voimakkaasti yhteydessä tähän mun niin kuin inhimilliseen ihmisyyteen. Ja nyt oli hauska esimerkki tässä, oliko se viime viikolla vai edellisellä, mulla oli sellainen, että mua vitutti. Ihan suoraan sanottuna, mähän on siis inhonnut ihmisiä, joita vituttaa. Ne oli just niitä mun mielestä, ketkä ei niin kuin osaa, ne ei osaa tätä jotenkin, että ne on siinä matalassa värähteessä. Ja sit mua vitutti. Mua vitutti niin kuin monta tuntia ja sitten mä olin ja kuitenkin yritin niin kuin paeta sen vastustaminen on millä me. Mun mielestä vastustaminen on jarru ja mä puhuin siitä hyväksymisestä, niin mun mielestä se on sitä elämälle antautumista ja tälle itselle ja kokemiselle antautumista, niin mun mielestä se on niin kuin kaasu. Niin mä jarrutin, eli vastustin sitä tunnetta, sit mä tunnustelin, että mitä tässä on takana. Mä et, no niin, kun mun mielestä sit mä oon paska ihminen, jos musta tulee semmonen, että mä oon niin kuin ynsee koko ajan. Että mihin meneekin, mitä jos mä kadotan mun iloisuuden ja sydämellisyyden ja muuta. Ja sit mä olen, että paskat. Että mä en oo kokenut tätä vittuuntumisen tunnetta niin kuin elämässäni ihan kauheasti. Niin jos mä tuntisin vaikka 2 viikkoa nyt, että mua vituttaa koko ajan, niin olisiko se hirveän paha asia? No välttämättä ei. No sit mä annoin, että sit mua vaan vitutti, ja sit mua vaan vitutti, ja sit mä totuin jo niin kuin olemaan sen kanssa, ja sit mulla oli siihen, kun ottaa mun mielestä kaveriksi niin kuin sen rauhan. Et kun sä otat sen hyväksymisen, niin siihen tulee rauha, siihen tulee myös korkeampi värähde mukaan sitten. Mut kun mä menin nukkumaan, niin sit mua vitutti edelleen niin paljon, mä ajattelin, että saankohan mä nukahdettua. Niin sit mä aloin tehdä kiitollisuusharjoitusta, mitä mä joskus tein vuosia. Se oli kans väline mennä sinne rakkauskuplaan. Siinä on mitään pahaa, jos käyttää joskus niitä välineitä. Meillä kaikilla on omat riippuvuudet ja mun mielestä henkisyys niin kuin riippuvuutena ei ole välttämättä mikään niin kuin pahin riippuvuus, kun sen kuitenkin, niin kuin, että päihteet on esimerkiksi sellainen, millä sä vedät ihan kunnolla lukkoon sen, että sä et niin kuin näe sitä omaa varjoa. Mutta mä aloin tehdä sitä harjoitusta, että mä ajattelen, mikä sen päivän ihanin asia, mistä mä oon kaikkein eniten kiitollisin. Siinähän välähtelee niin kuin sen päivän kaikkia asioita, missä sä oot tuntenut kiitollisuutta. Ja ei mennyt kuin pari mielikuvaa sit ihanista asioista, niin puff, se kaikki vittuuntumisessa häipyi. Eli kun sen kiitollisuuden laitto siihen, niin kun se on niin korkea värähteinen, laitto pari tippaa kiitollisuutta hirveän suureen vittuuntumisvuoreen, niin puff. Mun mielestä se oli semmoinen, niin kuin seuraavan päivän tajusin, kun sitten siivosin siellä yhteisötalossa. Ja, et se oli vähän niin kuin ajaksi semmoinen räjäyttää pölyt pois, että et pääset siitä sen hetken tilasta. Mutta kun mä tykkään nykyään mennä tunteissa niin kuin siihen, että mä alan nähdä, mistä uskomuksista ne tulee, mitä vääristyneitä toimintamalleja siellä taustalla on. Että mä meen tavallaan semmoisen, niin kuin, musta tuntuu, että mä en päässyt sinne pinttyneeseen likaan asti. Mä en nähnyt sinne niin kuin syvemmälle. Se oli vaan semmoinen, no niin pölyt pois ja taas on niin kuin hyvä olo. Mutta mä tykkään nykyään mennä sinne ihan niin kuin juurisyihin asti.
kokemaan Joo. sitä. Onko se yhteiskupla liikkunut jotenkin johonkin suuntaan? Hyvä, kun kysyit. Niin sitä, että mä koen, että mussa alkaa yhdistyä, no sanotaan, että on vähän tällä hetkellä vähän niin kuin omituista tilaa välillä, koska mä oon tosi vahvasti ihmisyydessä ja sitten mä oon tosi vahvasti niin kuin siinä ykseydessä kaikkeudessa, että ne molemmat on auki sillai. Ja sitten alkaa tulla, niin kuin, että siinä on useampia todellisuuksia. Ja mulla on sellainen käsitys, että tavallaan siitä ykseydestä mennään semmoiseen niin kuin kaikkeuteen. Että et on niinku niitä moniulotteisia, että et siitä elämästä tulee hyvin sellaista moniulotteista. Ja silloinhan ne tavallaan myös ne, koska ne värähteet ihminen kokee tunteina, niin ne niinku tavallaan ne tunnevärähteet on siellä auki meidän olemuksessa. Ja välillä mä saan sellaisia tiloja, missä mä koen, ja se tulee niinku myös kehollisesti, että semmoisia niinku ekstaattisia tiloja. Että se niinku tunteet, ne tunnevärähtelyt vaihtuu sen verran nopeasti, että et siitä tulee vähän semmoinen niinku ekstaattinen tila. Että mä koen, että mitä vähemmän niinku kieltää asioita itsessään ja elämässä ja alkaa erotella, niinku, että toi on toisten ja toi on, tai tätä, että toi on hyvää ja pahaa, mikä täällä on kenenkin todellisuudessa. Me ei voida määrittää kenenkään tietä niinku oikeammaksi tai huonommaksi. Ymmärränkö oikein, että sä oot puhunut tässä jonkinnäköisestä erillisyydestä kohti sellaista integroitumista? Joo, kyllä. Ja sehän on myös, kun mä puhuin tästä ykseyskuplasta, niin se mikä sen tekee, tässä niin kuin fysiologiassa sanotaan, että traumat aiheuttaa aivoalueiden välillä sitä, että ne ei kommunikoi kunnolla keskenään. Ja just sitten tämä integroituminen, että me oltaisiin niinku kokonaisia ihmisiä, me sallittaisiin ne kaikki värähteet, kaikki ajatukset ja uskomukset ja tiedostettaisiin ja hyväksyttäisiin niinku ne. Koska se, että kun mä niinku hyväksyn ja silloin mä näen niinku syvemmälle sinne, enkä vaan siihen pintaan asti. Eli kun sä näet syvemmälle, niin sä näet sen kokonaisuuden paremmin. Joo. Sieltä tulee tietysti myös niitä tarkoituksia, että miten tämä, ja oivalluksia, miten tämä on niin kuin mun elämän historiassa ja vaikka tässä yhteiskunnassa ja kaikessa sellainen, miten tämä niin kuin kietoutuu yhteen, mutta sieltä tulee myös niitä mun tosi ikäviä toimintatapoja ja tällaisia, jos mä niin kuin ajattelen. Mä voin kertoa yhden semmoisesta henkisestä ohittamisesta, koska tämä voi olla ehkä vaikea ymmärtää, jos ei ole niinku esimerkkejä. Tämä on vaikea asia ymmärtää. Kiitos, ole hyvä. Joo. Esimerkiksi olin niinku yksi ylioppilasjuhlissa ja sitten tällä ylioppilaalta oli siis vuosia aikaisemmin kuollut äiti, mikä on hänelle tietysti iso trauma. Ja sitten mä koin niinku jotain semmoista yhteyttä siihen äitiin ja näin. Ja mä luin yhden runoni niin kuin tälle ylioppilalle, mikä sitten herkisti häntä ja muitakin siinä. Mutta sitten mä menin niin kuin sanomaan hänelle jotakin, että niin kuin äitis olisi vielä ylpeä tästä. Ja jotenkin mä koin niin kuin myös semmoista, että ihanaa, kun mä koen yhteyttä siihen äitiin. Sitä mä en sanonut, mutta kuitenkin niin kuin sanoin. Joo. Niin jotenkin siinä mä niin kuin jälkeenpäin, hän purskahti itkuun ja hän meni vähäksi aikaa kokoamaan niin kuin itteensä. Niin mä ajattelin, että mä niin kuin ihan täysin ohitin sen, että hänellä on iso trauma. Hänellä on yksi elämänsä hienoimmista päivistä siinä ylioppilasjuhlat. Ja joku menee sitten niin kuin siinä, että äitis olisi ylpeä. Niin kuin tökkäsee siihen traumakohtaan. Ja mä siinä hetkellä, niin kuin mä en tajunnut sitä, se oli niin, kuin niin mun varjossa tavallaan, mitä mä sitten, ei meillä niin kuin lupaa tökkiä toistemme traumoja. Niin kuin, ja mehän tehdään sitä tiedostamatta. Sitten useimmiten, ellei me pahantahtoisesti niin kuin haluta sitä tehdä, haluta tökkiä. Mutta niin kuin se oli ihan semmoisessa mun, ja mä olin siinä niin kuin itse vähän semmoisessa kuplassa, että mä en niin kuin tiedostanut sitä, että miten syvä kipu on joku äidin kuolema. Vaan mä niin kuin ajattelin just sitä, että no, ihmisethän voi olla sen hengen kanssa yhteydessä. Mä olin niin irti niin kuin omasta inhimillisestä kivustani,
että ihan kun se paikkaisi sitten sitä syvää inhimillistä kiintymystä. Mä menin johonkin semmoiseen aika semmoiseen kiintymättömyyden tilaan. Joo, tämä taide ja runous on tapasi niin kuin ilmaista itseäsi ja näitä syviä ja tämän prosessin erilaisia vaiheita ja tätä integroitumista ja kokonaisuutta ja kaikenlaista, mitä ja nehän on tosi taidokkaita. Puhuimme etukäteen, että voisit lukea yhden runosi tässä yhteydessä. Joo. Mä ajattelin, kun tämä on niinku aiheena sellainen, niinku, mä nyt pystyisin puhumaan 10 tuntia niinku ihan mistä vaan tyyliin, mutta tämä voi niinku mennä sinne ja tänne suuntaan. Musta tuntuu, että siinä runossa mä oon pystynyt kiteyttämään sitä, mikä mulla on niinku ajatuksena tässä. Luekko mä nyt sen? Ole hyvä. Joo, kiitos. Sen vielä haluan sanoa just, että tavallaan kun mä puhuin näistä eri vaiheista ja muuta, ja mulla on vielä itsellä tietynlaista inhoa niitä esimerkiksi sitä rakkauskuplaa kohtaan. Et mulla on itsellä vähän semmoinen, että mua niinku yököttää ja oksettaa, kun mä ajattelen sitä, miten mä oon leijunut. Ja sit mä ajattelen, että toiset on joutunut mua tavallaan maadottaa. Ja mun mielestä niin kauan, kun täällä on hirveästi ihmisiä, jotka leijuu rakkauskuplassa, niin täällä on myös niitä ihmisiä ja sitä yhteiskunnan osaa, joka joutuu tehdä sitä maadottamistyötä. Sen takia meidän olisi hirveän tärkeää niin kuin kaikki itsessämme maadottaa. Mutta että nämä kaikki vaiheet ja kohdat, prosessikohdat, mitä ihmisellä on, kaikille ei tule kaikkia vaiheita, mutta ne kaikkihan on niin kuin tärkeitä. Ei mikään ole. Mä tiedän, että mäkin pääsen niin kuin syvempään armollisuuteen itteni kanssa tämänkin asian kanssa myöhemmin. Että kaikki on tärkeitä, eikä mitään vaihetta voi tavallaan jättää välistä. Tämä taitaa alkaakin tuosta muuten tuosta, että mitään vaihetta ei voi jättää välistä. Mutta voi tietysti surra sitä, että on hyljännyt itensä. Että mulle tuli esimerkiksi sellainen, siitä kun mä tipahdin tähän lihaan kunnolla kiinni takaisin, niin mulle tuli sellainen, että mä pelästyin, että apua, mitä mä tein itselleni. Ja mä olin niin irti niin kuin 1,5 vuotta, että mun lapset ei tyyliin tunnistanut mua. Että mun niinku, muakaan nyt itkettää, koska mä näin eilen mun 18-vuotiaan tyttären, on nyt mun poikani luona, hän on 20. Ja mä puhuin tästä aiheesta, mistä mä oon tulossa puhumaan. Ja tytär sanoi, että äiti, nykyään sä oot taas oma itsesi. Että oli vähän inhottava, kun et ollut. Niin itsensä voi hyljätä niin. Että sun läheisten on vaikea kokea sitä kiintymystä, sun on vaikea kokea sitä, tai että on, niinku, on sen verran irti ihmisyydestä. Ja, et se, ja siinä saattaa sitten just, ei ota läheisten tarpeita huomioon myöskään, ja näin edespäin. Mutta mä luen tämän runon, tämä on useamman minuutin. Kun olet kävelemässä kotiin, älä jätä mitään vaihetta välistä, tai elä sitä vain pienesti. Muista uskaltaa eksyä, kulkea pimeään, ota pelko ystäväksi, pidä häpeää kiinni kädestä. Nöyrtyminen on pyhän nöyryyden sisko ja syyllisyytesi myötätuntosi esiäiti. Älä kuuntele syyllistäjiä, pelottelijoita, jotka käskevät juoksemaan kovaa pakoon. Sanovat, että sinä juutut, jos jatkat. Yrittävät ohjata suoraan ilon metsään, jonne on 101 oikopolkua. Ne kaikki kulkevat syvän kehon viisauden väistön kautta. Kehon, joka nostaa tunteiden viestit ja voiman. Sanoittaa luiden ikiaikaisen sävelen. Kertoo kokemisen tarinoita, ilon ja kivun maasta yhtä aikaa. Ei uskottele, että taivas ja helvetti ovat erillisiä. Sinä tiedät itse, tunnet kyllä, kun henkesi on sulautunut kehoosi kiinni. Minäkin olin yksi ohittamisen neuvojista. Niin kauan kuin itse vastustin, kun pakenin raadon löyhkää, joka löytyy syvältä vanhan kuolemisen kallioilta, jossa katse kantaa yli elämän, yli ajan. Noilla kallioilla seisoo monta naista, pilkattua, pelättyä, maanrakoon poljettua, maanpakoon ajettua, elävänä poltettua, kurkku katkaistuna kuollutta. Ei heistä tappamalla pääse eroon. Palaavat takaisin vahvempina. Osa kyllä hiljaisina. Et sinä heitä löydä kuin muutaman äänekkäimmän niin kauan, kuin väistelet pimeitä teitä. Et tunne sitä voimaa, joka nousee mustasta maasta,
ennen kuin omat jalkasi ovat siihen kiinni kasvaneet. Mene syvälle, mene syvälle. Uskalla kulkea pimeää kohti. Olet jo heidän keskellään turvassa. Olet tullut kotiin. Mene syvemmälle kotiin. Nouki aarteesi sieltä pimeästä, jonne ne itse kätkit, etteivät haaskalinnut löytäisi niin kauan kuin olet itse kaukana. Ettet sorru käyttämään niitä väärin, leikkimään pyhällä laulullasi, syvään näkevillä silmilläsi, tuhansien tuntosarviesi ihoasi luovuta vääriin käsiin. Totuutta huutavat korvasi ovat kiinni, kunnes olet oppinut niitä käyttämään. Pienen virran ääressä saat harjoitella. Vuolaat vedet avataan vasta, kun olet valmis, joten käytä ääntäsi, harjoittele, anna ilkkujen ilkkua. Ne ovat niitä, jotka eivät uskalla, jotka saatiin hiljaiseksi. Heidänkin aikansa tulee kyllä. Kulje syvemmälle sisääsi, läpi vihankin polttavan tulen, jossa vanha paska palaa ja nousevat totuuden suojat, sekä viisas voima. Sitä maata moni karttaa, moni jää jumiin. Noidan polku on osata vihata sydän ammollaan, uskaltaa rakastaa ja vihata yhtä aikaa, rakastaa ja pelätä, rakastaa ja hävetä, rakastaa ja tuntea ylpeyttä, rakastaa ja lähteä, rakastaa ilman riippuvuutta, rakastaa ja omistautua rakkaalleen, rakastaa kaikkea hylkäämättä itseään, rakastaa ja parantaa. Sitä, mitä noita niin paljon pelkää, ettei osaa sitä vielä rakastaa, sitä hän ei pysty parantamaan. Syvästä rakkaudesta nousee aito ilo ja keho kasvaa nautintoon kiinni. Jos pelkäät itsevihaa ja sapotoimisen saariasi, sinne sinut ohjataan ja jätetään virumaan, kunnes niitäkin rakastat. Kohta kaihoten ikävöit aikaa itsetuhosi äärellä. Oi niitä ihania aikoja, kuin pystyin vielä valita väärin, kun vielä pystyin satuttamaan itseäni. Sinä sanot sitten, kun kaikki epäaito saa sinut oksentamaan, kun suorittaminen ja puskeminen paiskaa sinut viikoksi sänkyyn, kun satuttavan ajatuksen luomisesta on 3 päivän krapula ja syvä itsetutkiskelu. Kulje siis kaiken läpi. Luota sieluun, joka kyllä ohjaa. Jopa raahaa sinua, jos et vielä kuule. Vie sinut kaikille alueille. Opi rakastamaan niitä värejä, joita inhoat. Niitä olotiloja, joissa et ole uinut uskaltaen, sukeltanut nauttien. Kulje tyhjyyteenkin. Sinne kulje syvimmälle. Se löytyy jokaisen alueen keskeltä. Totuuden tilkkutäkki on kudottu juuri noista tyhjyyksistä. Ennen kuin elät itsesi tyhjäksi, kuulet vielä maailman melun. Tarpeeksi tyhjänä totuus huutaa äänellä, jossa yhtyy kaikki. Syvät matalat mörinät, korkeat kirkunat sekä kaikki siltä väliltä. Keho värisee nautinnosta. Elävä moottori käynnistyy sisälläsi. Silloin tiedät olevasi kotona. Sen mä haluaisin vielä sanoa, kun mulla on ollut elämässä sellainen, että mä oon ajatellut, että mä oon aina niin kuin oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Mutta mä en ole tajunnut sitä, että mä oon myös niin kuin oikeassa olotilassa. Et mä saan olla just siinä olotilassa, missä mä olen. Ja sieltä tulee mun mielestä ihmisen aitous. Ja silloin tulee se läsnäolo, koska eihän ihminen ole läsnä, jos ei se ole läsnä itselleen. Tässä tuli tosi tärkeä asia jokaiselle. Ja olisiko tähän hyvä jopa lopettaa? Kyllä. Kiitoksia. Todella paljon kiitoksia. Kiitos. Thank you.